Mä olin kyllä ihan työelämässä. Etsin silloin vähän enemmän minunlaista työtä. Se oli kyllä ihan sattumalta. Netistä löysin tämmösen ja se heti kuulosti hyvältä. No ehkä mä odotin sitä, että olisi tommonen luonteva. Yleensä rekrytointifirmat on vähän tommosia, että liukuhihnalla mennään. Mut se täyttyy aika hyvin, että mitä mä netistä luin ja etsin tietoa Arja Ruokala Oy:stä, niin vastasi kyllä sitten toiveita, että luotettava. Eli tällä hetkellä olen asiakasyrityksessä töissä markkinointiassistenttina. Viihtynyt tosi hyvin ja työtehtävät on ehkä vähän muuttunut siitä, mitä alun perin oli puhetta, mutta parempaan suuntaan, eli enemmän minunlaista työtä tällä hetkellä teen. Kyllä suosittelisin. Ei ole missään vaiheessa tullut semmoista tilannetta, että en olisi voinut kysyä mitään. Ja aina on ollut tosi palvelualtteita, niin kyllä pystyn ihan lämpimästi suosittamaan.